Eikö ihanan näköinen tuo kukka? Tulee pääsiäinen mieleen ja tietysti toivottavasti lähestyvä kevät. Mutta se, miksi nyt tässä ollaan, niin ensinnäkin tulin tähän katsomaan, kun siirsin tuon heinäseipäistä tehdyn lyhty telin sydämin niin kauemmas tuosta autotallista, että sitten kun autotallin katolta ryminällä lumet alkaa tulemaan pois, niin ei säre tuota noita heinäseipäitä. Siirsin kauemmas. En sytyttänyt vielä kynttilää, kun mulla ei ollut, kun liian pitkiä oli. Ne pitää vielä semmoinen batterilla toimiva kynttilä taas se jonkun aikaa sille pallaa, niin ei ollut kuin liian pieniä tai sitten liian isoja hautakynttilöitä, jotka ei... Ne isot oli hautakynttilöitä, mitkä ei mahtunut tuonne sisälle. Ja sitten ne pienet oli semmoisia, että ei pala kuin 3 tuntia. Pallaa ne kai kauemmin kuin minituikku. Alumiinivoliotuikut niin pallaa 3 tuntia. Pallaa kai se 5 tuntia. Se on vähän isompi muovi kotelossa, mutta en vie sitäkään tuonne, kun eihän se nyt jos rupeaa sytyttää, niin just sitten on sammuu, kun alkaa olla pimeää. Mutta linnut tykkäs mennä istumaan niiden heinäseipäiden päähän syömään ja kakkivat. Tietysti sitten lyhty on ihan linnun rieskoissa, mutta niin se on ollut varmaan tähän astikin. Sitten tuli mieleen, että sinne voisi laittaa linnulle vaikka noita olkilyhteitä niin tuohon seipään nokkaan. Mutta nytten on tämmöisiä aineita kuin voita, vehnäjauhoa, sokeria, vaniljasokeria, kaakaojauhoa, kananmunaa, vieläkö muuta. Niin arvatkaapa, mitä rupeen tekemään. Siis jotain teki mieli tehdä ja vielä vaalivalvojaisia varten, niin. Muta kakkua. Mitä sanotte siihen? En ole ehkä ikinä ennen tehnyt videoa, koska viimeksi kun olen tehnyt mutakakkua, niin asuin äitin omaishoitajana ja äitin luona sitä tein ja silloiseen työpaikkaan vein. Mutta kokeillaan nyt tehdä niin oikein videolla, niin toivottavasti onnistuu. Tähän tulee leivinjauhettakin. Se oli mulle vähän yllätys. Mutta tämmönen kuin kruoka.fi ohjeella 150 grammaa voita sulatettuna, se on siinä. 2 desiä sokeria, 2 kananmunaa, 1,5 desiä vehnäjauhoa, 3/4 desiä kaakaojauhoa, eli vähän vajaa desi. Kaakaojauho on tuossa, kun jäi nuukuuttan säästin. Kaakaojauho on muuten yllättävän kallista. Niin säästin sen, silloin kun tein tryffeleitä ja pyörittelin niitä kaakaojauhossa, niin siitä käytän nyt sitten loput, vaikka viskaan jo pois. Sitten 2 teelusikallista vaniljasokeria ja teelusikallinen leivinjauhetta. Sokeri sekoitetaan tuohon sulatettuun voihin ja sitten kuivat aineet ja kananmunat. Ja sitten kuivat aineet sekoitetaan keskenään ja sekoitetaan lopuksi siihen voi kananmunaa. Sokerimössön sillä tavalla, että ei vatkata, ei tarvitse siis sähkövatkainta ottaa. Sekoitetaan vaan tasaiseksi ja sitten laitetaan leivinpaperilla vuorattu irtopohjavuokaan. Ja paistetaan 200 asteessa 12-15 minuuttia. Ja siitähän pitää jäädä semmoinen mutaa, löllö, semmoinen pehmeä. Varmaan tiedätte, mutta kohta nähdään, miten minulla onnistuu. Minä laitan nyt uunin päälle ja vuoka on mulla tuossa jo valmiina. Ja sitten ruvetaan vaan sekoittelemaan ainekset. Aloitettiin tuosta. Tämähän on aikamoinen kaloripommi, että ei ainakaan kovin usein kannata tehdä. No siitä varmaan jo liki 10 vuotta, kun minä olen viimeksi tehnyt, mutta silloin ei ollutkaan kyllä paino-ongelmia. Ehkä se sen jälkeen tuli. Sinne meni nyt
sokerit ja voi. Sokeria heittää tuon sulan voin sen verran sopivaksi, että kananmunat voitte sinne sekoittaa. Ei tarvitse pelätä, että valkua nähän siinä rupeaa ensimmäisenä hyytymään. Tulisi kokkareita. Missäs mulla oli ne kananmunat? K-munat. Hei, haloo. Tuolle. Kysyi, ei kun mä tiedä, kun meni vähän hutiiksi tuosta bioilteastiasta. Siellä on kananmunat. Kyllä kuorenpalainen. Ei, no kyllähän se vähän rupesi. Ei, kun se on tuo niin sanottu napanuori, mikä on tuossa kananmunassa. Kentuaisessa. Sakketa velliä. Sitten mitataan jauhot. En uskaltanut tehdä mitään, kun kuumensin tuossa mikrossa tuon voin, niin kyllähän ne menee tähän samaan mittakippoon, missä sokerit, niin säästetään taas tiskiä. Vahin koko ajan vierestä, kun 10 sekuntia pisti aina täydellä teholla aikaa. Joku 3 kertaa ehkä, sitä välillä aina pyörittelin, että sekoittu. 1,5 desiä vehnäjauhoa. Mitä Jesse? Kiva leutoilma. Nyt oli joku aste pakkasta ennen. Iltapäivän puolella tuli vähän liikaa vehnäjauhoa, pannaanpa se osaa pois. No sitten tuli liian vähän, kyllä tää on tämmöistä tuusaamista. Ei pidä liian, tullut liian tota, se on just vähän ehkä yli. Otanko minä vielä vähän pois? Kun se ei saa tulla semmoista kappumaista, kun se pitää olla just sen semmoista mutamaista löysää. No nyt siinä on 1,5 desiä. Hyväksytään. Hyväksytään. Aiku, olkapää. Lumen työnnöstä. Sitten piti sinne laittaa se. Ai että tää tuoksuu hyvälle tää leivi. Ei kun tää vaniljasokeri. 2 teelusikkaa vaniljasokeria kukkuroita. Meni, mutta menköön. Ja teelusikka leivi jauho. Noin. Mites sitten tuota 3/4 desiä. Se on niin paljon kuin 75 millilitraa. Mitataanko tällä teelusikalla? 5, 10, 15, 20. Nyt tuli. Siinä pitäisi olla nyt kaikki kuivat aineet. Minä sekoitan tässä nämä keskenään ja sitten kaahan tuonne muiden aineiden joukkoon. Nyt varmaan ensi viikolla rupeaa lähtemään lumeet katolta, jos kerta lähtöä. Itestään kyllä yleensä liiterin ja autotallin katolta lähtee ja talon tuolta tienpuoleiselta sivulta, niin kuin siellä ei olekaan tällä hetkellä lunta. Mutta tästä vaan siitä kattoikkunan kohdalta ja verannan katoilta, niin ei aina meinaa lähteä. No,
Ne on suurin piirtein siinä ja sittenhän ne sekoitetaan tänne. Onko nyt kaikki? Sulavoi, sokerit, kananmunat, vehnäjauho, kaakaojauhe, vaniljasokeri ja leivinjauhe. Ainakin niin kuin yksinkertainen. Ai vitsi, arvatkaa onko uuni päällä. Mäpäs käyn laittamassa. Semmosta se on. Tiedä, onko nyt niin tasastakkaan, mutta jos siellä nyt joku kokkare on, niin sitten on. Sitä ei enää pois saada. Nuo säily puhtaana. Sitten minä laitan tuon leivinpaperin tuohon vuokkaan. Aika tönkkö on tämä taikina. En muista, pitääkö sen olla tämmöistä. Onko liian... Tuliko sittenkin liikaa jauhoja, mutta ohjeen mukaan laitoin. Kaikki aineet on laitettu tällä kertaa ohjeen mukaan. Kyllä tämä nuolia tässä likkaantui, kun minä rupesin tätä taikinakulhoa tarkkaan ottamaan. Noin. Tämä on minun pienin irtopohjavuoka. Ohjeessa kyllä sanottiin, minkä kokoisen vuokkaan, mutta en minä muista sitä. Varmaan oli 28 senttiseen. Tämä on, oliko tämä nyt 24 senttinen? Ja taas tämä sama ongelma, että leivinpaperi ei nätisti asetu. Ja niitä niksiä on monia ja minä olen niitä kokeillutkin. Mutta... Ja sitten ohjeen mukaanhan ei laiteta reunoille leivinpaperia, vaan tuonne pohjan ja reunojen väliin puistetta, mutta koittakaapa muuttaa meikäläisen toimintatapoja, niin siinä teillä onkin urakka. Noin. Sitten odotetaan, että uuni on suurin piirtein 200 ja ei muuta kuin paistumaan ja 10-15 minuuttia. Odotetaan, että kakun saa uuniin, niin läksin laittamaan sitä kynttilää tuonne lyhtyyn. Siis näitä hautakynttilöitä, missä on se metallinen lippa päässä, niin nämä mahtuu tähän isoon punatulkkulyhtyyn, mutta ei tuonne noihin pienempiin. Niin minä vien tämän kestokynttilän tuonne nyt. Sitä on mukava kateilla illalla ja... Muistella entisiä lemmikkiä, joiden tuhkat on tuossa juurella. Niin, tämmösiä pieniä ihania kynttilä on se. Jees, se kun minä rapsutan, niin sitten tullut jo lissu, kun lissuakin pitää lissua aina. Jos muita, varsinkin silloin. Niin, se on semmonen lipsukkainen. Vanha ruosteinen hautalyhty. Ihan ruosteinen pohjakki. Mutta kyllä se tämmöisessä. Tässä on se, tuosta muuten hajonnut tuo, tämä salpa. Kyllä se tähän homma on ihan omia. Tässä alapuolella on tämä, oliko nyt pihajasmike. Eipä se ole pupujusseille kelvannut, mutta ei pie kiitellä. Se ei kyllä hirveästi kai siitä kärsi, jos se... Välillä vähän latvuksia menettääkin. Kuka on pähkinän syönnissä?
Tai ketkä. Jesse ei taida kyllä syyä, mutta lissu kyllä kaivaa. Lissu kyllä kaivaa linnuilta pudonneet pähkinät. Vielä on sankko noin täynnä. Nyt ei ole semmosia lintuja täällä. Tuommoinen putosi tuolta valolampun päältä. Kiekko. Tuossa onko ne liian isoja? Minun äitihän sipelti vielä nuitakin veitsellä paljon pienemmiksi. On tuossa toisessa pöntössä niille auringonkukan siemen. Talipötkyjäkin on vähän järsinneet, mutta kyllä ne taas kovilla pakkasilla rupeaa kelpaamaan. Tässä huomenna muistaa ostaa auringonkukan siemeniä, niin laittaisi tuohonkin vähän. Että eivät nyt tarvi nälissä olla, jos ei pähkinät kerrankin niin päin, että pähkinät ei kelepä. Mitä Jesse kahtelee? Lähetäänkö laittamaan kakku uuniin? Niin. Jesse kahtoo hiiriään. Täällä on koloja, ihan semmoisia onkaloita, niin hiiret viihtyy tällä paikalla kanssa. Sitten se joskus kaivaa ihan tuonne niiden onkaloiden perään ja siinä on paljon jäniksen jälkiä. Kyllä ne jänikset varmaan syöpi pähkinöitä. Onko tässäkin jo joku käynyt kahtomassa kun minä, sen jälkeen, kun minä tuon? Vai onko eilisiltaisia jälkiä viime öisiä? Ilta hämärtyy. Lähettä sisälle. Tuossakin on sen ison jäniksen jäljet, niin ei äkkinäinen uskos, että jäniksellä on noin isot käpälät. Just oli uuni sopivasti lämmennyt 200, ei muuta kuin luukku kiinni. Otin sen pois uunista. Se oli 13 minuuttia ja kyllä se näyttää siltä, että se on onnistunut, kun senhän pitää laskeutua. Eli reunoilta on kiinteämpi ja sitten keskeltä pehmeämpi. Mä siirrän sen nyt jonkun sortin tarjouluastialle, niin tuosta sitä on vaikea. Maistellaan joutuu tuota lusikalla kaapimaan, mutta minä laitan sen kakkuvadille. Ei ole ihan niin... Jotenkin niin ei niin nätin näköinen kuin mitä silloin muistelen ensimmäisen kerran tehneeni ja siitä onkin ainakin Facebookissa oli valokuvia tai otin niin kaksi kakkua silloin muistelen tehneeni ja niistä otin valokuvan. Sitten tähän tulee tomusokeria pinnalle. En muista millä ohjeella silloin tein se, mutta tämä on nyt tosiaan K-ruoka. Mutta se on nyt semmonen. Mä vähän luulen, että maku on ihan sama. Tekipä millä ohjeella tahan. Joihinkin ohjeisiin minun mielestä ei tule. Olikohan se Kinuskikissa ohje, mitä katoin myös, mutta siinä oli jotain sitten semmoista... Minkä takia siitä luovuin. Sitten pitää haukata palanen siitä. Kyllä näin tällä emmällä yhdet vaalit jaksaa valvoa. On ainakin mutasta. Tässä on niinku tuota kaakaojauhoa liikaa. Meniköhän mulla mitta luku sekaisin, kun sillä 5 ml teelusikalla ammensin. Mutta ainakin näyttäisi siltä, että keltaista jahvaa on nyt juomana, kun kahvit join jo aikaisemmin. Näyttäisi siltä ainakin, että
Muuten on jauhomäärä hyvä, kun on tuommoista, niin kuin sen kuuluu ollakin. Tämmöistä löysää, onko mämmiä. On nyt ihan sata varmasti hyvä. Vielä lämmintä, niin ehkä parempi olisi antaa jäähtyä ihan kunnolla ja vaikka viedä kylmään. Tullut tuossa mieleen, että maijon kanssa, kylmän maijon kanssa ihan parasta, mutta muuten janotti on niin paljon, sen sitä broileri. Mä illalla sen pakasterasioihin laitoin sen broileriruuan, en tajunnut, että olisi voinut ottaa vaikka valokuvan ja sitten tämän päivän videoilla näyttää, minkä näköistä siitä tuli. Siis se on hyvää. Osa joku seuraajista oli jo sitä tehnytkin ja tykännyt ja sitten joku ehdotti, että liottaa homejuustoa vaikka kuumaan vetteen tai nesteeseen, että se sitten sekoittuu paremmin siihen. Minä en tykkää, siis tykkäisin varmaan silleenkin, mutta minä tykkään siitä, että se homejuusto on just semmoisena kokkareina sattumina, että joka lusikalliseen ei tule. Mutta sitten on kiva yllätys, kun tulee, että minusta homejuusto käypi siihen kyllä hyvin. Laitoin pakastimme ja eväsrasiaa huomista varten ja yhden annoksen jätin, kun huomenna tulen töistä, niin jos ei ole, enkä kehtoa muuta tehdä, niin sitten syön sitä. Jos keksin taas jotain muuta, niin sitten otan sen vielä seuraavana päivänä eväksi. Mutta tämä on kyllä erinomaisen hyvä, vaikka niin mämmiltä näyttääkin. No hyvähän se on mämmikin, kuka siitä tykkää. Ilta hämärtyy ja pikkusen jo loimottaa, ei näy tähän tuolla lyhdyssä se kynttilä. Mutta mitä lissu yskii? Jotko vettä väärää henkeä? Mukavaa sunnuntai-illan loppua ja hyvää. Mahdollisimman hyvää onnea ja menestystä vaaleissa, ketä ikinä sitten olette äänestänytkin. Ja mukavaa alkavaa uutta viikkoa. Heippa!